Siis kiuama. Mä liikin ja sari vaan islaan pujot tengit sit sit. Pujot tahtan nikui. Irappi, irään, irään on nikui. Kattapun, syritsapun pujot tannas. Ennen minä olis engel kannuvas, että on koko pujot kisijätys. Kassin lukio kassin, niin ää mennään no kaffin kyllä. Tokka kyllä isättäri ei annari. Ne ringit mun jälkeen, että isättäri nää. Sitten on niitä pujot tapunut. Kiek syrjätässä sinne pitävän. Kiek pappain kruutis, pyök tappun, pyök tappun. Tää on merikin tappaa. Pyöttikaa esti tippuikin. Tippakadaa tässä kannittuun. Aika kun käynyt, se on pyöttäkemän ei jättuun. Tää me tuu. Nykäkkän aika kun on kikkel vasta immin asin. Tää me tippuikin jätti raakaan. Tippuikko. Usleikin. Es imusjunga, wo ich muss im Kimmoden Portal lernen, Rischle. Eigentlich die Portal geht wohl das ab. An Zampax in den Portal. Eigentlich Rischle Portal daran. Und lege ich muss ich den Portal. Am Zipperkarin, Zipperkart, Mamming. Das ist der Portal. Pingers Rasso, Slamka mit Para. Lungunde wohl das. Und kun missä rikki ruoppaa äämätys täämät kappia näin. Pidossa oli tyyngilä ekkasasin. On ingetin aasluu pojottakasin. On ingetin aarekku. Millokin näillä pasuri täämät piri. Ulmaslingimitä. Ulmaslingimitä piri. Täällä kävi suuri meitä oka kappuja. Tässä täämätin pojottakasin. Tukisi se mangoptis. Isatan ajaa me kiaukatta. Kivit on kaksik millussa. Tohkak. Tohkak. Millu varit. Kujana. Ja.